Joo, tervetuloa vaan munkin puolestani lämpimästi tänne tänään. Ja mun nimi on tosiaan Veli-Matti Anttila ja teemana on pyydetty, että puhuttaisiin aiheesta tukahdutetut tunteet kipuna kehossa. Ja varmaan puhutaan ihan ylipäätään ei pelkästään tukahdutetuista tunteista, mutta tunteiden vaikutuksesta ylipäätään. Ja muistakin oireista ehkä kuin pelkästä kivusta. Et hyvin monella eri tavalla meidän keho reagoi meidän tunne-elämään. Ja mä toivon, että tästä tulee vuorovaikutteista, että pysykää ihan rohkeasti. Ja niin pysytään ehkä kaikki paremmin hereillä täällä. Ja jos lopussa on aikaa, niin toki silloinkin voi sitten vielä kysyä. Joo, sitten katsotaan, saanko mä nämä slaidit liikkumaan. Joo, ihan muutama sana itsestä. Eli nimen jo sanoinkin, ja mä oon tosiaan ihminen tavattavissa terapeutti. En tiedä, sanooko se kaikille mitään. Se on tommoinen Tomi Hellstenin perustama koulutusohjelma, ja sieltä valmistuu sitten ihminen tavattavissa terapeutteja. Ja sen lisäksi, että mä toimin terapeuttina, niin mä oon myöskin siellä ihminen tavattavissa kasvuohjelmassa, niin kasvuohjelmakouluttajana. Ja sitten tämän päivän teemaan liittyen, niin mä olen myöskin sertifioitu pain reprocessing terapeutti, eli jos se nyt jotenkin suomentaa, niin kivun uudelleenprosessointiterapeutti. Ja sitten tämän päivän teemaan liittyen, niin olen myös tällainen kokemusasiantuntija sitten krooniseen kipuun liittyen. Että olen itsekin kärsinyt elämäni aikana monista kroonisista kiputiloista, esimerkiksi migreenistä. Ja sitten mulla oli semmoinen tosi voimakas kiputila jalassa ja kroonista lantion alueen kiputilaa ja no-refluksitautia ja tosi paljon kaikkea. Mutta niin kuin olen saanut paljon apua, enkä tällä hetkellä kärsinyt mistään, en ole pitkään aikaan kärsinyt mistään kiputiloista. Ja se lähestyminen, mitä mä tänään tuon esille, on ollut se, mikä mua on erityisesti auttanut. Joo, onkohan toi tiellä? Toi olisiko, en tiedä. Mutta ihan muutama sana niin kuin esiintyvyydestä ylipäätään, kun puhutaan kivusta, niin että saadaan niin kuin mittaluokka, että minkä tason ongelmasta puhutaan, niin erilaisten arvioiden mukaan noin 1,2 miljardia ihmistä kärsii kroonisesta kivusta. Mitä meitä täällä on 8 miljardia. Aika suuri osa. Ja se tarkoittaa yleensä, että sanotaan, että jos on usein toistuvaa kipua tai yli 3 kuukautta jatkunutta kipua, niin ruvetaan puhumaan kroonisesta kivusta. Sen takia puhuu erityisesti kroonisesta kivusta, että se on jotenkin tietyllä tavalla merkittävämpää, kun se vaikuttaa niin kuin ihmisen elämään niin suuresti ja pitkän ajan. Ja Suomessa niin 14% aikuisista kärsii päivittäin kroonisesta kivusta. Ja yli joka 3. aikuinen kärsii vähintään 3 kuukautta yhtäjaksoisesti jatkuneesta kivusta. Ja tosi monella on näitä selkäkipujaksoja, että se on oikein sellainen kansansairaus. Ja fibromyalgiaa, sitä on noin 2% väestöstä. Ja migreeniä noin 10% aikuisista. Eli tosi laajasti koskettaa ihmisiltä kipuja. Mä en tietenkään väitä, että kaikki krooninen kipu tai kaikki kipu olisi mielen ja kehon vuorovaikutuksesta johtuvaa, mutta toivottavasti tämän luennon aikana niin kuin tulee esille, mitä mä sitten taas väitän, että hyvin merkittävä osa, paljon suurempi osa kuin yleisesti niin kuin ymmärretään, niin johtuu sitten tästä mielen ja kehon välisestä vuorovaikutuksesta. Tuossa ihan muutama tutkimus vaan tähän aiheeseen liittyen, että piirtyy tämä kuva, niin arvioiden mukaan 1/3 joka toinen perusterveydenhuollon lääkärikäynti liittyy lääketieteellisesti selittämättömiin oireisiin. Eli silloin puhutaan just tällaisista toiminnallisista oireista, milloin kun me ollaan kokonaisuus ja kun meidän keho reagoi mieleen, niin silloin usein just puhutaan näistä toiminnallisista oireista. Ja tämän tutkimuksen yhteydessä on puhuttu esimerkiksi päänsärystä, migreenistä ja
ärtyneestä suolista ja kroonisesta väsymyksestä ja niska- ja selkäkivuista. Ja samaten on havaittu se päällekkäisyys, että toiminnalliset oireet esiintyy useammin ahdistuksesta ja masennuksesta kärsivillä ja posttraumaattisesta stressihäiriöstä. Ja sitten taas toisinpäin niin on myös tutkittu, että nämä selittämättömät oireet linkittyy vahvasti psykiatrisiin diagnooseihin. Niin kun, no se mikä se pointti tässä oikeastaan on, että mielen ja kehon yhteys koskee kaikkia. Ja voisi sanoa, että jokainen meistä jossain kohtaa elämänsä aikana ainakin hetkellisesti todennäköisesti kärsii jostain fyysisestä oireesta, joka liittyy meidän mielentilaan tavalla tai toisella. Mitä se kipu on? Jos sen oikein yksinkertaistaa, niin kipu on varoitussignaali. Sen tarkoitus on estää niin kuin kudosvaurion lisääntyminen tai pahentuminen. Jos te mietitte, että pistätte vahingossa sormen kuumalle hellalle vaikka, niin aika nopeasti tulee se kipusignaali ja sen tehtävä nyt äkkiä se sormi pois ennen kuin se ehtii pahemmin niin kuin mitä vauriota syntyy. Ja tärkeää kuitenkin ymmärtää, että aivot luovat kivun aistimuksen aina. Niin kuin, että ei kaikissa tapauksissa, vaikka se tuntuu siellä sormen päässä se hella esimerkiksi, niin aina aivot luo sen kivun aistimuksen vastauksena niihin viesteihin, mitä se vastaanottaa keholta. Ja siihen niin kuin sen keholta vastaanotun viestin lisäksi, niin siihen vaikuttaa juurikin niin kuin tunteet, uskomukset ja odotukset. Se on aika monimutkainen prosessi aivoissa, kun se kipu sit lopulta syntyy. Ja usein kun puhutaan, jos käyttää esimerkiksi termiä psykosomatiikka, siinä saattaa olla vähän huono kaiku. Ja siinä saattaa olla käsitys, että se tarkoittaa, että kipu olisi jotenkin kuviteltua, mutta sitä se ei ole. Että se on ihan tutkitusti hyvin samat aivoalueet aina aktivoituun kipua koetaan, että se ei ole koskaan kuviteltua. Että siitä ei ole kyse. Mutta kuitenkin tämä on ehkä vieras termi, oletan ihmisille semmoinen kuin neuroplastinen kipu. On aika tuore termi, jolla kuvataan sellaista tilaa, sellaista kipua, joka syntyy siitä, että aivoissa on tapahtunut muutoksia, jotka luovat ja ylläpitää kipureaktiota. Vaikka keho olisi itse asiassa kunnossa. Se on voinut olla loukkaantunut ehkä jossain vaiheessa, usein ei, mutta se kipu vaan jatkuu. Ja tämä on uusi ymmärrys juuri, että liittyy niin kuin siihen aivojen hermoverkkoihin, usein se krooninen kipu, kun se kipu vaan jatkuu. Ja se on niin kuin sitä, että aivojen ja kehon välillä on niin kuin kommunikaatiovirhe. Vähän sellainen kuin ehkä olette parisuhteessa joskus törmännyt johonkin kommunikaatiovirheeseen, niin samoin niin kuin aivot ja keho, ne ei aina ymmärrä toisiaan oikein. Ja nämä primitiivisetkin aivojen osat, mitkä on tuolla meidän tietoisen mielen alapuolella, niin nekin on inhimillisiä. Ne erehtyy. Tästä voin kertoa yhden semmoisen havainnollisen esimerkin tämmöisestä rakennustyöntekijästä tuolla Briteissä, tai tämmöinen tapauskertomus, sairauskertomus, niin hän oli työmaalla ja hän astui siellä naulaan niin, että se naula meni hänen saappaastaan läpi ja törrötti ulos. Ja hän koki ihan valtavaa kipua siinä ja oli tosi tuskissa ja hänet vietiin sairaalaan. Ja kun se sitten varovasti sitä saapasta ruvettiin irrottaa siitä jalasta, niin paljastui, että se oli niin kuin 2 varpaan välistä pystyssä se naula, eikä naarmuakaan tullut siihen kehoon. Ja silti hän koki ihan älytöntä kipua. Tämä on vaan niin kuin tämmöinen tietyllä tavalla hauska esimerkki siitä, miten aivot erehtyy. Että mitään ei ollut vialla, mutta silti vaan tosi kovaa kipua koettiin. Ja tämä on paljon yleisempää kuin mitä tämä esimerkki sitten antaisi ehkä ymmärtää. Eli vielä kertauksena, tämä on tietenkin jonkunnäköinen yksinkertaistus, mutta voidaan puhua kivusta, joka
se on seurausta kudosvauriosta. Eli silloin aivot tuottaa kipua vastauksena kehon viesteihin, joka on vahingoittunut. Silloin se toimii niin kuin kivun on tarkoitus toimia. Ja sitten on tämä neuroplastinen kipu, joka on näitä virhetulkintoja aivoissa. Ja yksi iso pointti, minkä mä haluan just tuoda, että kun puhutaan kroonisesta kivusta, joka jatkuu tai joka menee niin kuin välillä ohi ja sitten se taas palaa eikä niin kuin löydä ratkaisua siihen, niin erittäin suuri osa siitä on just tätä neuroplastista kipua. Et toki on olemassa vakavia sairauksia, vaikka syöpää tai jotain vakavaa tulehduksellista sairautta, joka sitten myöskin aiheuttaa sitä kroonista kipua, mutta on tosi paljon sellaista kipua, mikä ei sinällään niin kuin, se ei pahenna sä et tuu sairaamaksi tai mitään, niin kuin, se ei vie hautaan asti, mutta siitä huolimatta se kipu vaan jatkuu. Ja siitä niin kuin, tosi iso osa on juuri aivoperäistä ja mielellä on siinä vahva rooli. Joo. Ja sitten ruvetaan menemään niin kuin enemmän siihen mielen maisemaan ja miten meidän mieli vaikuttaa sitten tähän kivulle altistumiseen. Niin tuossa on listattu persoonallisuuspiirteitä, joita löytyy hyvin usein kroonisista kivusta kärsiviltä ihmisiltä. Tunnistatteko itsenne jostain näistä? Joku löytyy, mistä ei... No niin, hyvä. Mikähän näissä voisi olla sellaista, miksi näin? Tuleeko mieleen jotain, että miksi nämä voisi löytyä kroonisen kipupotilaan? Vaikea kysymys. No jos rupeaa ajattelemaan vaikka murehtimista ja huolehtimista, niin, tai jos mä pistän tuon seuraavan kohdan tuosta ensin, niin ensinnäkin nämä on tapoja vältellä tunteita, mitä ei ehkä heti huomaa, tai se ei välttämättä ole tietoinen siitä, mutta esimerkiksi jos ajattelee murehtimista ja huolehtimista, kroonista murehtimista, niin jos malttaa pysähtyä ja olla hetken murehtimatta vain kuunnella, niin saattaa yrittää lopettaa vaikka sen murehtimisen. Niin saattaa alkaa huomata, että hei, mua pelottaa. Ja että se pelon tunne on itse asiassa se, mikä ruokkii koko ajan sitä murehtimista ja huolehtimista. Opettaja. Mitä? Opettaja, saanko sanoa? Joo. Murehtiminen ja huolehtiminen on myöskin hallinnan tarve. Kyllä. Ja hallinnan tarve on usein myös tarvetta hallita omia tunteita. Ja se, että jos mä en hallitse, jos mä lopetan hallitsemisen, niin sitten alkaa usein pelottaa. Että se tunne tavallaan pääsee sieltä pintaan sitten. Joo. Ja jos ajattelee paineiden ja kovien odotusten asettamista itseä kohtaan, niin usein sieltä löytyy epäonnistumisen pelkoa. Ei ole varaa niin kuin ottaa iisimmin, koska niin kuin on niin paljon semmoista riittämättömyyttä ja häpeää ja epäonnistumisen pelkoa siellä alla. Ja sama vähän tämän itsekriittisyyden kohdalla, että niin kuin sieltä meinaa tulla joku puoli itsestä esille, vaikeita tunteita, niin sitten me ruvetaan niin kuin sättimään itseämme. Että me ikinä päästettäisiin itseämme sellaiseen tilanteeseen, että mä jotenkin joutuisin jotenkin arvostelun kohteeksi esimerkiksi. Ja perfektionismi, sekin peittää alleen sellaista syvää juurtunutta riittämättömyyden ja häpeän tunnetta. Ja perfektionistillekin on semmoinen hyvä tapa kokeilla, mitä jos mä en teekään tätä täydellisesti. Niin voi olla, että sieltä nousee aika iso vastustus ja on tosi vaikea tehdä joku asia vaan niin kuin, semi-hyvin. Ja niin, miellyttämisen tarve, hyväksynnän haku, siellä niin kuin usein on se hylätyksi tulemisen pelko tausta. Ei uskalleta olla totta. Ja sen lisäksi, että nämä on tapa vältellä tunteita, niin ne siirtää meidän aivot sen korkeaan hälytystilaan. Että me on niin kuin tavallaan tosi valppaana jotenkin. Aivot yrittää, niin kuin, ne saa meidät tuntemaan semmoista
psykologista uhkaa. Ja silloin on paljon todennäköisempää, että tämmöinen neuroplastinen kiputila kehittyy. Johtuen siitä, mä tulen siihen tarkemmin vielä, mutta johtuen siitä, että muistetaan, että tämä kipu on varoitusjärjestelmä, se on osa sellaista kokonaisvaltaista varoitusjärjestelmää meidän aivoissa. Niillä on päällekkäisyyksiä. Joo. Ja sitten kun puhutaan tästä mielen ja kehon yhteydestä, niin tykkään usein ottaa tämän jäävuori-analogian tähän. Eli arvioiden mukaan noin 95% meidän aivojen prosesseista on tiedostamattomia. Ja me ollaan tietoisia vain noin 5%. Et tosi paljon tapahtuu siellä pinnan alla. Totta kai se ei ole pelkästään mitään tunteita ja sellaista, mitä siellä pinnan alla on, vaan siellä on paljon tapoja, käytösmalleja, ihan automaattisia kehon toimintoja, luovuutta. Tunteet on aika isolta osin siellä tiedostamattomassa. Ja tulee esille sitten vaikka unissa tai jossain esimerkiksi. Erilaiset uskomukset, sitten tämmöistä pitkäkestoinen muisti ja tämmöinen implisiittinen muisti, mistä esimerkki voisi olla vaikka pyörällä ajamisen taito. Me ei silleen niin kuin muisteta sitä, me ei saada sitä meidän päähän, mutta sitten kun me mennään sinne pyörän selkään, niin jotenkin me vaan osataan. Eli paljon on siellä tietoisuuden alapuolella. Ja sitten kun puhutaan tunteista, niin puhekielessähän ne puhutaan vain tunteista. Mut senkin voisi, tai on hyödyllistä jakaa niin kahteen osaan, eli emootioihin ja tunteisiin. Tämä nyt emootio ei ole oikein suomenkielinen sana edes, että se tulee tuolta englannin emotions. Ja sillä tarkoittaa sitä kehollista puolta, että miltä se tunne tuntuu, että miltä tuntuu vaikka kun säikähtää tai pelkotua, niin se niin kuin vetää tuosta läpi kehon tosi äkkiä. Mutta se ei niin kuin ne on lyhytkestoisia, jollei me jäädä jonkunnäköiseen loopiin sitten niiden kanssa. Ja nämä emotiot on myös sellaisia, että ne on niin kuin tunnistettavissa ulospäin, että me tiedetään, jos toinen on vihainen tai jos se on surullinen tai jos se näkee jotain iljettävää tai jos se on onnellinen. Nämä on niin kuin ulkopäin tunnistettavia nämä emotiot. Kun sitten taas tunteet, eli feelings englanniksi, on meidän sisäistä kokemusmaailmaa. Ja mitä me niin kuin ajatellaan, miten me tulkitaan näitä emootioita. Se on niin kuin yksityistä meille. Ja nämä voi olla vääristyneitä, nämä meidän tulkinnat, ja usein onkin. Joo. Ja tunteiden merkityksestä, niin miksi ne on olennaisia tämän kivun kohdalla, niin esimerkiksi tietyt tunteet on saattaneet saada uhkaavan merkityksen meille. Esimerkiksi jos tiettyjä tunteita ei ole sallittu lapsuudessa tai niiden ilmaiseminen on ollut jotenkin uhkaavaa. On tullut kova rangaistus tai niitä ei ole siedetty ollenkaan. Niin silloin me saattaa olla kehittyä sinne aivoihin sellainen malli, että aina kun se tunne alkaa aktivoitua, niin se aktivoi myös sen meidän hälytysjärjestelmän siellä meidän aivoissa. Ja kun se hälytysjärjestelmä aktivoituu, niin silloin tulee taas mahdolliseksi se, että se neuroplastinen kipureaktio siellä aivoissa voi käynnistyä. Eli silloin me tunnetaan fyysistä kipua sen tunteen läpielämisen sijaan. Eli kun tunne lähtee nousemaan, niin se torpataan ja sitten se ilmentyykin ihan toista kautta se tunne. Ja mennään lisää vielä tähän tunteiden teemaan ja puhutaan tunteiden välttelystä. Et sekin ehkä äkkiseltä ei tuntuisi, että tunteet on tunteita ja ne koetaan, mutta meissä on tosi paljon niin kuin erilaisia defenssejä ja tapoja, joilla me yritetään vältellä sitä tunnetta, jos se tunne on jotenkin epämieluisa. Tai me ei ole saatu esimerkiksi lapsuudessa niin kuin sellaista tunnesäätelytukea, että meillä olisi kehittynyt sellaista kokemusta, että tunteiden läpieläminen on ihan turvallinen ja niin kuin helpottava kokemus. Niin
tässä on tällainen konfliktin kolmio, ja siinä on ajatus kuvata sitä, että miten semmoiset tiedostamattomat tunteet, ahdistus ja defenssi liittyy toisiinsa. Ja tässä nyt lähtee tavallaan tuolta pohjalta ymmärtää tätä kuvaa, niin kun meissä herää joku tunne, esimerkiksi vihan tunne. Otetaan ihan konkreettinen esimerkki. Ajatellaan vaikka, sulla on alkoholistipuoliso ja vaikka miespuolinen alkoholisti ja sä oot sitten siinä nainen siinä parisuhteessa ja mies on luvannut olla enää juomatta. Mutta hän kuitenkin tulee taas kerran kotiin humalassa ja sä vielä tiedät, että hän saattaa usein olla väkivaltainen. Niin se on valtava pettymys, kun sä näet, että nyt se sieltä tulee taas. Se saattaa herättää ymmärrettävästi niin kuin paljon vihaa tätä miestä kohtaan. Mutta sulla on se kokemus taustalla, että tästä saattaa tulla, niin kuin, että hän saattaa fyysisesti vaikka pahoinpidellä, jos mä nyt näytän tätä vihaa. Niin alitajunnassa se vihan tunne voidaan tulkita hyvin uhkaavaksi, ihan niin kuin selviytymisen kannalta. Jolloin kun tämä tunne herää, niin se aktivoi meissä ahdistuksen. Ja se ahdistus, kohta katsotaan, mitkä on sen merkkejä, mutta se sitten usein tavallaan, se ahdistuskin on sen tunteen kanssa niin kuin vaikea sietää. Ja silloin se käynnistää meissä erilaisia defenssejä, joilla me torjutaan sitä tunnetta. Eli se defenssi nimenomaan painaa sen tunteen alas, jos se tunne on nousemassa. Ja defenssi on se, joka estää sen tunteen nousemisen tietoisuuteen. Se voi olla, meillä on tosi paljon erilaisia tapoja, miten me torjutaan meidän tunteita. Se voi olla käyttäytymismalli, että tämä henkilö, joka nyt ei suutukaan sille puolisolle, vaan hän rupeaa jotenkin hoivaamaan sitä niin keskittyy vaan niin kuin olemaan häntä varten, tai ehkä hyökkää itseään kohtaan, mitä mä tein taas väärin, miksi se meni sinne juomaan taas, teekö mä jotain väärin, alkaa syyttää vaikka itseään, eli kääntää sen vihan tunteen itseen kohtaan. Tai vaan rationalisoi asiaa jotenkin, että ei tämä nyt ole mitään, selittää sen jotenkin pois itselleen. Oli se keino sitten mikä tahansa, niin olennaista on se, että silloin kun se tunne tukahtuu, niin silloin on usein se hetki, kun me aletaan oireilla fyysisesti. Jos me ei ole tietoisia tästä prosessista, niin saattaa olla, että nyt minulla tuli selkäkin vielä kipeäksi, mitä hitsiä, että eikö tässä elämässä voisi olla yhtään helpompaa, että mies on alkoholisti ja muu tuli selkä kipeäksi. Ja ei yhdistä näitä asioita toisiinsa. Joo. Tämä on ehkä, en tiedä onko monimutkaisin kalvo selittää tämä, sitten ehkä menee selkeämmin. Vielä kun kerran puhutaan niin kuin tukahdutetuista tunteista ja miten tunteet ilmenee kehossa, niin se ahdistus, jota ne tunteet meissä herättää, niin se voi kanavoitua tuonne tahdonalaiseen lihakseen tai sympaattiseen hermostoon. Eli ihan meidän kädet, jalat, se alkaa tuntua siellä. Ja silloin me itse asiassa ei tukahduteta tunnetta, vaan me eristetään sitä. Se on eri asia. Usein puhutaan vain tunteen tukahduttamisesta, mutta kun me eristetään, niin meidän keho on niin kuin jännittynyt. Se tunne on siellä, mutta me niin kuin jännitetään kehoa niin, että se ei pääse niin kuin liikkumaan. Se tunne. Ja tämän voi just huomata siitä esimerkiksi, että alkaa huokailla. Miten mä sen tunteen niin käsittelen. Tai hikoavat kädet tai alkaa kiristellä hampaita. Aika tavallista vaikka öisin hampaat purraa. Ja tämä on itse asiassa, niin kuin, jos tunteen jollain tavalla yritin jättää kokematta, niin tämä on niin se paras vaihtoehto. Mutta sekin sitten, kun sitä riittävästi on, niin usein alkaa kärsiä esimerkiksi selkäkivuista tai jännityspäänsärystä tai erilaisista kivuista aivoissa. Sitten taas tämä tunteen tukahdutta. Niin, se mitä piti sanoa vielä, kun sä eristetään tunteet, jos mä kysyn, että mitä tunteet sun herää sun miestä kohtaan siitä, että se ryyppäsi taas, niin silloin osaa usein sanoa, että mä oon tosi vihainen.
että pystyy niin kuin älyllisesti puhumaan siitä tunteesta, mutta ei kehollisesti elää sitä läpi. Kun sitten taas tunteen tukahduttamisen kohdalla, niin me ollaan täysin tietämättömiä siitä tunteesta. Sitä ei voida yksinkertaisesti meidän mielestä ole. Me voidaan uloskin päin olla aika rennon näköisiä, eikä sitä ahdistusta pysty niin ulkoisesti havaitsemaan. Ja silloin se niin kuin kanavoituu se ahdistus ennenkin tuonne sileään lihakseen ja parasympaattiseen hermostoon, eli autonomisen hermoston siihen jarrupuoleen niin sanotusti meidän kehossa. Ja nämä just sileää lihasta on esimerkiksi meidän vatsan alueella ja verisuonissa ja myöskin sukupuolielinten alueella. Niin siellä näillä alueilla saattaa alkaa ilmenee erilaisia oireita. Esimerkiksi migreeni on tavanomainen oire tällöin, tai pahoinvointi, huimaus, ripuli, tinnitys, tämän tyyppisiä oireita voi alkaa ilmenee. Ja juurikin yleensä ollaan hyvin heikosti enää tietoisia siitä, että liittyy jotenkin siihen meidän elämän jokapäiväisiin stressitekijöihin. Ja oikeastaan tästä kun mennään niin kuin alaspäin, niin tullaan niin kuin tietyllä tavalla vakavampiin ja voimakkaampiin keinoihin niin kuin tavallaan vastustaa sitä tunnetta ja ahdistusta. Eli sitten niin voi alkaa ilmetä sellaista niin kognitiivis-havainnollisella alueella häiriöitä, eli tämä on taas hieno sana, mutta eli aisteissa saattaa tapahtua jotain. Esimerkiksi näkö voi sumentua tai kuulo voi heikentyä, tulla muistikatkoksia, sitä kognitiivinen, kun me pystytään ajattelemaan enää, tuntuu, että on niin kuin, että ei vaan saa kiinni enää, on niin tavallaan ahdistunut, että ei pysty ajattelemaan ja olotila on sellainen niin kuin sekava. Ja niin kuin niin kuin reaktioita näistä on sitten dissosiaatio, mikä liittyy sitten isommin traumaan ja sen kokemuksen niin kuin pirstaloitumiseen. Ja yleensä kaikkihan me tehdään, mutta tähän kohtaan niin kuin tämä projisointi alkaa myöskin kasvaa. Mä en tiedä, onko projisointi teille tuttu termi, mitä sillä tarkoittaa. Ei sano mitään. Joo, eli sillä tarkoittaa niin kuin jonkun itsessä olevan puolen sijoittamista toiseen ihmiseen. Et jos ajattelet, että sinussa on vaikka sellainen vaativa puoli ja koet paineita työpaikalla esimerkiksi, niin, ja sitten sinussa on niin kuin se puoli, jolta vaaditaan ja joka on ehkä tarvitsevampi puoli. Ehkä puhutaan sisäisestä lapsesta. Ja jos näiden välillä esimerkiksi kehittyy voimakas ristiriita, niin meidän on tosi vaikea sietää sitä ja meillä on niin kuin ahdistunut olo, niin silloin projisoiminen olisi esimerkiksi sitä, että me sijoitetaan se vaativuus pelkästään pomoon, joka odottaa muuta tiettyä aikataulua esimerkiksi töissä, jolloin me niin kuin puretaan se paine sieltä meidän sisältä, nähdään, että toi ihminen vaatii, mutta mä oon vaan uhri tässä ja sitä kautta niin kuin pystytään vähän purkamaan sitä jännitettä. Ja sitten, jos tämä projisointi on tosi voimakasta, niin silloinhan me ei enää niin kuin kohdata toisia ihmisiä niin kuin sellaisena kuin he on, vaan me ennenkin käytetään heitä niin kuin ratkaisemaan tämmöistä meidän sisäistä konfliktia. Ja sitten vielä yksi tämmöinen ääri-ilmentymä tästä tunteen tukahduttamisesta on tämä motorinen konversio. Eli silloin se ahdistus kanavoituu taas sinne meidän tahdonalaisiin lihaksiin, mutta siinä käykin toisinpäin. Me ruvetaan kokemaan lihasheikkoutta, voimat katoaa ja ihan voi olla niin, että halvaantuu yksi raaja vähäksi aikaa. Semmoista kuin konversiohäiriö. Eli hyvin monella eri tavalla niin kuin meidän keho voi vastata siihen sisäiseen ahdistukseen. Kuinka kauan mä oon? Joo, mennään pari kalvoa ehkä vielä ja voidaan sitten ottaa taukoa. Mä usein tykkään käyttää tämmöistä ämpärivertausta. Eli jos ajattelette ämpäriä, niin kuin, että se on niin kuin teidän ahdistuksen ja stressin sietokyky. Ja niin kuin voi hyvin ymmärtää, niin se on hyvin yksilöllistä, että mikä on kenenkin ihmisen ahdistuksen sietokyky. Et siihen vaikuttaa paljon just esimerkiksi kiintymyssuhteiden turvallisuus ja miten on tullut kohdatuksi lapsena ja niin edelleen. Totta kai elämä itsessään niin kuin tuo meille resilienssiä ja me
aletaan niin kuin sietämään sitä vähän paremmin. Mutta joka tapauksessa se ämpäri kuvastaa sitä meidän stressinsietokykyä, ja sitten taas se neste siellä ämpärissä kuvastaa sitä stressin ja ahdistuksen tasoa tietyllä hetkellä. Ja joka kerta, kun sä koet sitä ahdistusta ja stressiä, niin se taso nousee. Ja sitten taas, kun sä pysähdyt, jos alkaa kehittää sellaista tapaa, että hei, mä huomaan, että mä oon ahdistunut, mulla herää tunteita, että ottaa sen vastaisku, kun mä haluan pysähtyä aidosti näiden tunteiden äärelle. Eikä niinkään ajattele niitä, vaan on vaan niillä niin läsnä. Niin silloin me lasketaan sen ämpärissä olevan nesteen tasoa. Tekniikka toimii taas vai? Ja toivottavasti. Joo. Ja näköjään aika hyvin ihmiset pysy linjoilla. Ei hirveästi kadotettu. Hyvä juttu. Eli jatketaan sitten. Mitähän mä olin, varmaan tähän kalvolle olin just tullut. Eli äsken puhuttiin siitä, että ämpäri näikkyy yli ja sitten alkaa oireilu. Niin jotenkin tämä semmoinen ahdistus tai semmoinen niin kuin jonkunnäköinen levottomuus niin kuin kehossa, niin se on monille jo niin normaali, että ei sitä edes huomaa. Niin kuin, että aina vaan on vähän levoton ja semmoinen rauhaton olo ja mitä mä teen, otan kännykän käteen ja katson somea tai jotain, eikä pysty niin kuin olemaan niin sanotusti paikallaan. Ja me on vaan niin kuin opittu jättää se huomiotta. Ja silloin se ahdistus ikään kuin laukkaa vapaasti. Sillä ei ole ratsastajaa ollenkaan, kukaan ei niin kuin ohjaa sitä. Ja me ollaan sellaisessa kroonisessa ylivireystilassa. Ja sitä voisi sanoa, että se on eräänlaista oman sisäisen tilansa hylkäämistä. Et kun puhutaan siitä sisäisestä lapsesta, se on se tunteva puoli meissä, niin ei ole ikään kuin sitä vanhempaa paikalla, joka niin kuin vaan on läsnä ja toimii sellaisena rauhoittelevana säätelijänä. Ja tämä on hirveän yksinkertaisen kuuloinen, mutta yksi silti tosi tehokas tapa, kun sen sijaan, että juuri on niissä selviytymistrategioissa ja näissä murehtimismalleissa, jotka niin kuin ruokkii sitä ylivireystilaa, niin sen, että kun huomaa sen, että pysähtyy ja alkaa viemään sellaisen oman tietoisen läsnäolonsa vaan ja huomion siihen ylivireystilaan ja siihen kehon tilaan. Ei mitenkään arvottamatta, mitenkään tuomitsematta niin, ja pyrkimättä mihinkään, koska jos me pyritään rauhoittamaan, niin sekin on jo uhka meidän alitaan. Nyt sun pitää rauhoittua, niin se ei vaan rauhoitu sillä lailla. Mutta tämä on semmoinen, niin kuin, mitä jokainen meistä voi harjoitella, ja meistä tulee niin kuin parempia jarruttajia tuolla meidän aivoissa. Että joku ohjaa sitä alitajuntaa, joka niin kuin jyllää siellä vapaana. No, nyt tuli ekan kerran tuo. Joo, no sitten takaisin kipuun, että milloin se kipu sitten yleensä saattaisi alkaa. Ja se voi periaatteessa alkaa milloin vaan, mutta voi alkaa kysymään niin kuin sen sijaan, miten me ollaan erittäin tottuneet miettimään, mitä meillä tapahtui fyysisesti. Että me ollaan hirveän ehdollistuneita etsimään sitä kivun syytekijää tietenkin jostain fyysisestä syystä. Että no, kumarruinko mä jossain eilen esimerkiksi, tai nostinko mä jotain väärää, tai mistä se alkaa. Mutta ennenkin voisi alkaa kysymään, että voinko mä jollain tavalla turvattomuutta silloin, kun se kipu alkoi, tai niinä aikoina. Oliko siinä jotain stressaavaa tai kuormittavaa siinä elämän hetkellä, kun ne oireet alkoi? Tai tuliko ne just semmoisen päätyttyä, just kun mä ajattelin, että nyt helpottaa, niin sitten alkoi uusi kierre, että tulikin joku mystinen oire. Tai kävikö se jotain muutosvaihetta läpi sun elämässä? Muutosvaiheet on sellaisia, missä meidän se turvallinen kiintymyssuhde tai kiintymyssuhteen turvallisuus punnitaan usein, että muutokset ei ole koskaan välttämättä niin helppoja ihmiselle. Tai oliko siellä konflikteja tai niiden välttelyä? Tai oliko sun vaikea ilmaista tunteitasi tai kuunnella omia tarpeitasi? Tai sitten joskus voi olla vaan, että tuntuu, että se tuli jostain ihan tyhjästä,
heräsi aamulla kipuun eikä pääse liikkeelle. Mutta yhteistä on se, että se kipu alkaa yleensä kehittyä tavalla tai toisella niin uhkaavaksi tai pelottavaksi koettujen olosuhteiden tai tunteiden vallitessa. Ja silloin aivot on nimenomaan siellä korkeassa hälytystilassa. Ja tällöin niin kun on läsnä samanaikaisesti se uhan kokemus ja sitten se kivun aistimus. Ja kun se kerran tapahtuu, tavallaan käynnistyy samanaikaisesti, niin niiden välille muodostuu yhteys. Ei välttämättä kauhean vahva vielä heti, mutta tähän liittyy just tämä neuropsykologian isän kuuluisa, tai en tiedä onko se niin kuuluisa kaikille, mutta paljon tätä vuoteen niin näkee, eli neurons that fire together, wire together, tarkoittaa siis suomeksi, että hermosolut, jotka aktivoituu samaan aikaan, niiden välille muodostuu yhteys. Ja just tämä on niin kuin otollinen maaperä tämmöinen uhan kokemuksessa paljon, jos sä oot mitä enemmän, niin se on otollinen maaperä sille, että siellä aivoissa syntyy tällaisia virhekytkentöjä, joka voi olla sitten alku sille kivulle. Joo, ehkä mä menen seuraavaan tästä vaan sitten, niin tosiaan tätä pelon, se voi tuntua, että mä toistan tätä, mutta sen merkitystä ei jotenkin voi liikaa korostaa niin kuin kivun kroonistumisen ja jatkuvasti kivun kärsimisen kohdalla. Että se pelko voisi sanoa, tämä on tietenkin raju yksinkertaistus, mutta se on niin lähellä totta, että se jollain tavalla palvelee, että jos sanoo, että neuroplastinen kipu on yhtä kuin kehollinen tuntemus plus pelko. Ja alun perin se pelon kohde, se uhka on usein joku muu kuin se itse kipu tai oire. Se on se joku tilanne, mikä on aktivoinut, tai se joku tunne, mikä on uhkaavaksi tulkittu. Mutta sitten kun se kipu jatkuu, niin usein se pelko kohdistuu siihen itse oireeseen ja alkaa tulla paljon sitä huolehtivaa ajattelua, että mitä jos se pahenee, mitä jos se tulee takaisin, miten mä voin parantaa mun olotilani jotenkin. Ja se jatkuva huoli ja pelko sen ympärillä, niin se on vähän kuin tankkaisi sitä kipua koko ajan. Ja tässä niin kuin tarkoitan pelolla tosi laajaa käsitettä, että se niin kuin kaikki semmoinen epätoivo, turhautuminen, stressi, ahdistus, ärtyminen, niin oikeastaan voisi kysyä, jos haluaa kysyä itseltään, voi kysyä, että saako tämä ajatus ja tunne, mitä mä tästä oireesta ajattelen, niin saako se sen vaikuttamaan pahemmalta vai vähemmän pahalta sen oireen. Ja jos se sun vastaus on, että se saa sen tuntumaan pahemmalta, niin silloin se yleensä voimistaa sitä kipua. Ja se auttaa niin kuin aivoja oppimaan sen kivun yhä paremmin. Eli syntyy noidankehä, jossa ensin syntyy se kivun tuntemus, kipu ruokkii huolta ja oireiden seuraamista ja tarkkailua. Ja tämä tutkitusti sitten taas aktivoi aivoissa niitä kipuun liittyviä hermoverkkoja ja kipu lisääntyy. Ja kun kipu lisääntyy, tulee lisää pelkoa, lisää aktivaatioa aivoissa ja sitten se alkaa vaan niin syöttää sitä kehää. Eli on tosi tärkeää saada ymmärrys siitä, että miten aivot toimii kivun kohdalla. Sitten kun alkaa tietää, että näin on, niin voi alkaa suhtautua ihan eri tavalla siihen. Mutta jos niin kuin yleensä on, että ihminen on vaan ihan ymmällä, että miksi mun sattuu näin paljon. Ja niin kuin lääkäritkään ei löydä syytä, että täytyy olla joku syy, niin tämä kierre vaan niin kuin jatkuu ja jatkuu. Ja se on niin kuin ihan evoluutio opettanut meille, että jos meistä sattuu, niin meidän täytyy olla jotenkin fyysisesti rikki. Ja yleensä on sitten kokeiltu ihan kaikkea mahdollista, ainakin melkein. Fysioterapiaa, mitä kaikkea, kiropraktikkoa, vaikka mitä on kokeiltu ja kipulääkityksiä ja muuta. Eli tässä just tavallaan siitä puhuinkin, mutta eli se meidän tietoisen reaktion vaikutus sen kipuun ja sen kroonistumiseen on tosi suuri. Eli se meidän reaktio joko vahvistaa sitä vaaran tunnetta tai sitten se
ja voimistaa kipureaktiota, tai meidän reaktio voi rauhoittaa sitä. Voidaan ajatella esimerkiksi pientä lasta, joka kaatuu pyörällä, ja niin kuin, millainen se vanhemman reaktio, että onko se silleen, että voi kamala, mitä sinulla tapahtuu, niin sitten voitte arvata, että se lapsi niin kuin alkaa itkeä oikein, että nyt tämä on maailman loppu, että pysynkö mä hengissä ollenkaan, ja se niin kuin vaan yltyy se itku ja kauhean hätä. Vai onko se sellainen, mitä se vanhempi voisi sanoa, hupsista keikkaa tai ei sattunut mitään. Niin sitten saattaa ollakin, että se lapsi nousee pyöräselkään niin saman tien, kuin jos mitään. Ja tämä niin kuin tavallaan, miten me itse ollaan vanhempia itsellemme siinä, kun se kipu tulee, niin sillä on tosi iso vaikutus, miten se meidän aivot siihen sitten sitä kipua jatkaa. Ja niin, tästä voi kertoa omia kokemuksia esimerkiksi, kun minulla oli se todella kova jalkakipu tuossa sääressä, semmoinen oikein puukoniskumainen iski tuohon sääreen. Oli vuosi 2013 alku taisi olla, niin en ymmärtänyt yhtään, mistä oli kyse, ja olin käynyt jo useamman lääkärillä, ja sitten joku ilta, kun alkoi sattua, hän tuntui, että paheni, ja aloin niin kuin mennä ihan paniikkiin, ja mä menin päivystykseen, ja mä vaan niin kuin ravasin siellä jotenkin niitä käytäviä, niin kuin sanoin, että ei tämä voi olla totta, ei tämä voi olla totta, että nyt on pakko saada joku apu, eikä mitään ei tullut, ja siis aivan ihan infernaalista kipua koin silloin, ja en tietenkään ymmärtänyt millään tavalla, että niin kuin mun reaktiolla voisi olla joku vaikutus siihen, että miten se kipu voimistuu. Ja jos joku olisi mulle esittänyt, mä olisin suuttunut aika paljon, ettei ota mua vakavasti. Mutta joo, näin se vaan kuitenkin on. Eli tosi tärkeä, ja eihän sitä voi rauhoittaa, jollei tiedä, niin kuin, että mistä on kyse. Jos tuntee, että tämä on elämän ja kuoleman kysymys esimerkiksi, niin silloin oikein voi. Mutta kun ymmärtää, miten aivot toimii, niin se on sen jälkeen paljon mahdollisempaa. Sitten yksi tosi tärkeä ilmiö, mitä ilman kivun kroonistumista ei oikeastaan voi selittää, on ehdollistuminen. En tiedä, onko tämä Pavlovin klassinen ehdollistumiskoe teille tuttu. Mutta tässähän niin kuin alkuun tilanne oli se, että jos koirille antoi ruokaa, koirat on kovin kuolama, ne alkoi kuolaamaan, kun ne sai ruokaa. Mutta jos niin soittiin kelloa, niin mitään ei tapahtunut. Ne vaan katsoivat, että jaha, kello soi. Mutta sitten Pavlov alkoi yhdistää sen ruoan annin aina tähän kellonsoittoon. Hän toisti sitä aikansa siinä kokeessa. Ja hetken kuluttua niin pelkkä kellonsointi riitti siihen, että koirien kuola alkoi valumaan. Eli siinä on just tämä assosiaatio, kun pari slaidia aikaisemmin sitten oli. Kun sitä toistetaan, niin me ehdollistutaan. Ja ihan sama valitettavasti tapahtuu meilläkin kuin koirilla, mutta esimerkiksi tämän kivun kohdalla me aletaan ehdollistua. Nyt rakentuu assosiaatio mihin tahansa asiaan, joka on ollut läsnä samanaikaisesti sen kivun kanssa. Ja nämä voi herättää montaa mielipidettä, mutta esimerkkiä on itse näistä monesta kärsinyt, niin alkaa tulla kaikennäköisiä ehdollistuneita reaktioita, minkä kokee, että kipu alkaa. Et esimerkiksi selkäkipupotilaalle tosi monet istuvat. Mä en pysty istumaan kuin 15 minuuttia, sitten alkaa sattua niin paljon, että on pakko. Ja toi tuoli on tosi huono, että tuossa mä en ainakaan pysty istumaan. Ja sitten taas toisella se on, että se on seisominen. Mä en pysty seisomaan, mutta istumaan mä pystyn. Ja joskus joillakin se vaihtuu. Tai kumartuminen. Nostamisesta on varoitettu jossain vaiheessa selän takia niin paljon, että ihmiset ovat olleet ihan niin kuin neuroottisia sen nostamisen kanssa. Tai sitten se voi olla joku ruoka-aine. Mä oon syöty tosi stressaantuneena. Varmaan aika moni syö stressaantuneena vaikka työpäivän aikana, niin se saattaa alkaa niin kuin aiheuttaa jonkinnäköisen allergisen reaktion esimerkiksi. Et se voi olla mikä tahansa stimulus, joka on läsnä samanaikaisesti sen kivun kanssa, mihin se assosiaatio voi syntyä. Et mulla esimerkiksi sen jalkakivun kohdalla, niin mulla tuli todella siinä oli kauhean pakkanen, kun se alkoi, se oli tammikuuta. Niin mä muistan, kun ensimmäisen kerran, kun mä avasin oveen jollekin ihmisen, kun tuli, niin mun jalka ihan lensi alta, kun se oli niin kova kipu. Ja kun mä menin suihkuun, niin kun vesipisarat valui tuosta mun säärtä pitkin,
niin ihan älytön kipu. Siis pelkkä, tämä on niin kuin tosi hyvä esimerkki, ei kauhean tavallinen, mutta että miten siitä mun säältä pitkin, kun ne menee, niin ne aistireseptorit tulkitsee sen, tai jokainen tuntee, kun vesipisara menee säältä pitkin, mutta yleensä ihmisen aivot ei vastaa siihen kivulla niin kuin mun aivot teki. Eli ne reagoi siihen, ne piti sitä tosi uhkaavana jotenkin sitä vettä. Ja tämä oli semmoinen niin kuin viimeisimpiä ehdollistumia, mitä mä purin, kun mun kroonisesta kivusta rupesin vapautua. Että kun mä olin jo muuten kipuvapaa, niin oli parin kuukauden jakso, että joka kerta kun mä työnsin mun jalan veteen, niin mä sain yhden semmoisen valtavan leimahtavan kipureaktion. Mutta mä vaan muistutin mun aivoille siinä, että ei hätää, tämä ei ole vaarallista, kaikki hyvin. Ja sitten kun mä jäin sinne uimaan, niin se ei enää toistunut siellä, se asettui. Ja hetken kuluttua se ei sitten enää niin tämä oli purettu tämä assosiaatio näiden väliltä. Et se, mistä ne mun kivut todella niin kuin alkoi, silloin voi vaan niin kuin vähän jakaa omasta, niin se ilta, kun ne alkoi, mä pelasin pokeria koko illan niin kuin netissä. Ja oli joku tosi jännä turnaus ja mä olin tosi stressaantunut siitä, että miten mä tulen pärjäämään. Jos on herkkyyttä niin kuin kehittää kiputiloa, niin pokeri ei ole välttämättä paras vaihtoehto. Ja samaten siinä oli tulossa tämmöinen tosi pitkä lento, mitä mä jännitin. Et siinä oli paljon tämmöisiä stressitekijöitä, mitkä oli läsnä. Mutta ihan siinä illalla oli tämä pokerin pelu. Ja yksi tämmöinen mielenkiintoinen ehdollistuma on myöskin kuullut tämmöisen tarinan tällaisesta Vietnamin sodan veteraanista, joka oli loukkaantunut tosi vakavasti siellä jossain sodassa. Ja hän oli joutunut raahaamaan pitkän matkan jalkaan jotenkin näin siellä. Ja sitten he tuli pelastushelikopterit pelastaa ja hän pääsi sieltä ja kaikki hyvin ja jalkakin toipui. Mutta hän jäi pitkään semmoinen outo juttu, että välillä hän vaan huomasi, että niinku, hän raahaa jalkaa, yhtäkkiä jalkaa, en tiedä mistä johtuu. Mutta sitten yksi kerta hänen vaimonsa sanoi, että hei, huomaatko, että tuolla on helikopteri laivaa. Ja se olikin niin, että joka kerta kun helikopteri lensi hänen jostain, hän kuuli sen äänen, niin siinä oli tämä ehdollistuma, että se käynnistyi se jalan raahaaminen siitä. Se oli syntynyt niin kuin assosiaatio niiden välillä, aika vahva assosiaatio, koska se on ollut niin voimakas se tilanne. Aika erikoinen esimerkki, mutta kuitenkin. Onko tuo kuva teille tuttu? Mitä te näette? Sulkapäässä. Niin. Joku näkee sulan päässä. Näkeekö kaikki vanhan eukon vai näkeekö joku jotain muuta? No niin, hyvä. Joo. Eli vanha eukolla olisi leuka täällä. Kamera. Joo. Kato jo nyt. Joo. Ymmärrän näin. Joo, eli jos ajattelet, että vanhemman naisen silmä onkin korva, ja tuolla on nenä, tuolla se katsoo poispäin se nuori neito. No, Aina sitten mä annan koko ajan nuoren neitä. no niin, eli sä et ole nähnyt rouvaa. Joo. Joo, eli pointti tässä kuvassa, että voi nähdä kahdella eri tavalla. Ja siinä on kaksi eri hermoverkkoa. Eli me voidaan, vähän niin kuin joku ihmisestä voi jäädä jumiin toiseen näistä kuvasta, vaikka pysty näkemään toisella tavalla, se on yksi kuva vaan. Niin meidän silmät antaa ihan täysin saman viestin molemmissa tapauksissa, mutta meidän aivoissa tapahtuu tulkinta siitä, missä se kuva muodostuu. Niin samalla tavalla, kun voi jäädä jumiin jompaan kumpaan näistä, niin voidaan jäädä jumiin siihen kipureaktioon. Ja kun siitä kivusta pitäisi toipua, niin meidän pitää tavallaan osata hypätä siihen takaisin siihen terveeseen malliin, reagoida siihen keholta saatuun vasteeseen. Eli mitä useammin se kipureaktio käynnistyy ja mitä voimakkaampia negatiivisia tunteita siihen assosioituu, niin sen vahvemmaksi nämä hermoverkot muodostuu. Mä käytän sellaista polkuvertausta. Ajatelkaa, että olette metsäpolulla ja niin kun se toistuminen tarkoittaa, että kuinka monesti olette kävellyt sen polun. Ja mitä voimakkaampi tunnereaktio on se, että kuinka voimakkaasti taullotte sitä polkua.
Ja sitä voimakkaammaksi, vahvemmaksi tavallaan se reitti tulee ja sen helppopulkuisemmaksi tulee. Niin sit sama tavalla näiden hermoverkkojen kohdalla on, että niitä toimii aivoissa ja se toipuminen on sitten, me palataan siihen viereiseen metsäpolkuun, joka on jo vähän, ei se ole umpeen kadonnut, ei se ole kadonnut mihinkään, mutta sitä ei ole tallottu vähän aikaa, vaan me ruvetaan tallomaan sitä taas uudestaan. Ja palataan siihen pikkuhiljaa. Meillä säilyy alttius palata tonne, mutta se alkaa taas se kipureaktio. Sitten se polku alkaa vähän niin kasvaa umpeen. Se ei ole enää niin herkästi tavallaan palaa sinne. Eli meidän pitää tavallaan pois oppia siitä kipureaktiosta, joka on sinne ehtinyt ehdollistua. Joo. Ja edelleen saa kysyä, jos tulee jotain mieleen. Mä jatkan tätä mun paatosta täällä niin kauan kuin ei tule kysymyksiä. Niin tässä on nyt ihan tämmöistä listausta. Siis mä sanoisin, että melkein minne päin kehoa vaan. Kyllä aivot pystyy kipureaktion saamaan aikaan, mutta tässä on tällaisia perinteisiä diagnooseja, jotka hyvin usein on luonteeltaan neuroplastisia tai tällaisia toiminnallisia oireita. Voitte sieltä katsella, löytyykö jotain tuttuja oireita. Mutta samalla toki haluan sanoa, että vastaavia oireita voi selittyä myös fysiologisilla syillä, että lääkärissä on ihan tärkeää käydä sulkemassa vakavia oireita pois. Tämä listaus tulee tuommoisesta Howard Schubinerin Unlearn Your Pain-kirjasta. Hän on tällainen kipuun erikoistunut lääkäri tuolla Jenkeissä ja on ihan niin kuin, onko se sitten Jenkkien top 50 lääkärilistalla useasti majaillut. Eli tästä saa sitä kokonaiskuvaa vähän, että kuinka monella erilaisella tavalla me voidaan reagoida tosiaan fyysisesti sitten liittyen näihin meidän aivojen tai mielen ja kehon yhteyteen. Muutama sana on hyvä sanoa rakenteellisista diagnooseista, koska niihin välillä jäädään jumiin. Esimerkiksi nämä välilevymuutokset, niin ne on tosi pitkään semmoinen, millä selitetään niin kuin kroonistunutta ja pitkään jatkuvaa kipua. Mutta tämä lääkäri Howard Schubiner hyvin sanoi, että ne on selkärangan harmaat hiukset. Et se on normaaliin vanhenemiseen kuuluva prosessi ja se alkaa jo parikymppisenä, sitä rupeaa näkymään. Tässä on nyt, mä olen korostanut tuolta muutaman kohdan, eli välilevypullistuma löytyy 60% oireettomilta 50-vuotiailta. Tai välilevytyrä, mikä on astetta isompi muutos, niin se löytyy joka kolmannelta 40-vuotiaalta oireettomalta. Ja nämä on hyvin usein pelkästään sattumaa, kun ne sieltä kuvataan ja se ihminen valittaa selkäkivusta, niin se on harvoin selittää sitä. Tässä Howard Schubiner sanoi, että jos lääkärillä annetaan 100 kuvaa, magneettikuvaa, ne ei pysty sen perusteella ennustamaan, että kenellä sitä kipua on ja kenellä ei. On muutamia poikkeuksia, tullaan niihin tässä. Eli taas vaikka niin kuin yleisesti ottaen voidaan sanoa, että tosiaan selkäkipu on yleensä vaaraton ilmiö, niin on tärkeää tunnistaa, että ehkä tuommoinen 10, ehkä 15% tapauksista, jotka selittyy sitten jollain vakavammalla. Että siellä voi olla esimerkiksi kasvain tai murtuma tai joku selkeä tulehdusreaktio jossain elimessä. Tai sitten hyvin selkeä todiste hermovauriosta voi olla myös peruste leikkaukselle. Mutta aika usein sitä selkeää todistetta sieltä ei löydy. Mutta leikataan, koska ei ole niinku toista vaihtoehtoa oikeastaan niinku pöydällä. Ja tämä on niinku useissa tutkimuksissa todettu, että leikkausten, pistosten ja lääkityksen teho on placebo-hoidon tasoa. Ja sehän voi olla tehokastakin se placebo-hoito välillä. Ja sitten toisaalta 2 eri tutkimuksessa on myös havaittu, että leikkaushoidon saaneilla tulokset on huonompia, ja jokainen ymmärtää, että se komplikaatioriski on suurempi. Siinä voi kuitenkin käydä jotain siinä leikkauksessa. Ja kipulääkkeet
saattaa pahentaa kipua johtuen niiden hermojen herkkyyttä lisäävästä vaikutuksesta. Tästäkin on 2 eri tutkimusta. Ja sitten taas tällainen yksi tutkimus, joka selvitti, että mitkä kaikki tekijät niin kuin ennustaa selkäkipua, niin sieltä löydettiin, että esimerkiksi masennus on aika tärkeä indikaattori selkäkivun kehittymiselle, kun taas välilevymuutokset ei korreloinut juuri ollenkaan. Eli tästä tutkimuksesta saa viitteitä just siitä, että missä suunnalla usein se kivun syyt voi vaikuttaa. Eli kysymys, mitä ei kauhean usein ehkä esitetä, mutta mikä olisi tosi tärkeä esittää, että pitäisi kartoittaa, että mikä se kivun syy on, ja pitäisi olla aidosti mukana niin kuin vaihtoehtona siellä lääkärin tapaamisessakin jo, että voisiko tämä olla niin kuin aivoperäistä tämä oireilu, ja niin kuin, mitä sun elämässä tapahtuu, että mitä jos keskustella siitä, kun mennään sinne. Että on tärkeää, että vakavat fyysiset selitykset suljetaan pois, koska niin kuin jokainen ymmärrää, että hoito pitää olla hyvin erilaista, riippuen siitä, mistä se syy johtuu, mutta sitten se veitsi tai joku fysioterapia, niin se ei varsinaisesti toimi silloin, kun se syy on siellä aivoissa. Ja sitten taas toisinpäin, en todellakaan esimerkiksi halua tai toivo, että ihmiset tulee vaikka mun vastaanotolle hoidattaan vaikka jotain vakavasta fyysisestä syystä johtuvaa kipua, tai jos johtuukin, tai jos tuleekin, niin se hoito ei keskity silloin samalla tavoin tähän, vaan se ehkä voi keskittyä niin kuin tietyllä tavalla siihen kipuun suhtautumiseen ja miten oppii selviämään sen kanssa, mutta se on eri asia sitten. Mitkä tekijät viittaavat neuroplastiseen kipuun, eli mitkä tekijät, mistä voisi tunnistaa, niin tosiaan se, niin kuin se vakavien syiden eliminointi on yksi tärkeä syy, tärkeä niin kuin sulkea pois, mutta sitten ensinnäkin, että löytyykö sieltä lapsuudesta jotain vastoinkäymistä, turvattomuutta, hylätyksi tulemista, alkoholismia, vaille jäämistä tai joku ehkä kehityksellinen trauma. Nämä niin kuin on tavallaan yksi näistä tekijöistä ei vielä ole, mutta tavallaan, jos näitä löytyy niin kuin paljon, niin se on vahva viite sen suuntaan. Tai jos ne oireet alkaa stressaavana ajankohtana tai heti sen perään, tai se kipu alkaa ilman selvää loukkaantumista. Tämä on aika paha kyllä tämä, koska sitten on niin kuin miellettyjä loukkaantumisia. Me luullaan, että me loukkaannumme. Vähän niin kuin se rakennustyöntekijä. Niin se voi olla se laukaiseva tekijä. Ja sitten kun meillä on niin suuri tarve selittää jollain se, niin kyllä melkein kaikki yleensä ajattelee, että se alkoi jostain aktiviteetista, mitä teki. Mutta sitten on tärkeää, että ne oireet ovat jotenkin epäjohdonmukaisia. Ne ei niin ole aina samanlaisia. Joku päivä se on parempi, toisena se on pahempi. Jos teidän nilkka murtuu, niin jos sä astut sen päin, niin se on aina sama. Se sattuu. Että älä tallo. Mä tarvitsen aikaa parantua. Mut neuroplastinen kipu, niin se on välillä vähän parempi, välillä huonompi. Välillä se muuttaa hiukan sijaintia, se liikkuu jotenkin. Ja sitten aika usein ihminen, joka kärsii näistä, niin hänellä on ehkä useampikin oire. Ne ei välttämättä niin ihmettele, miksi minulla on näin monta eri juttua. Niin on aika epätodennäköistä, että on hirveän monta rakenteellista syytä samaan aikaan, mitkä aiheuttaa oireita eri puolille kehoa. Mä taisin jo mainitakin, että oireet liikkuu paikasta toiseen. Ja sitten just se, että on oppinut huomaamaan, että stressi laukaisee tai pahentaa oireita. Tai sitten tulee näitä assosiaatioita asioihin, jolle ei ainakaan pitäisi olla mitään vaikutusta siihen oireeseen. Että alkaa just kokea, että tietyt asennot, äänet, kellonaika vaikuttaa siihen kipuun. Mä muistan just näistä asennoista, että mulla piti olla tietyllä kyljellään aina. Sitten se ei sattunut ihan niin paljon sen jälkeen. Sitten mä niin koitin. Mutta sitten kun mä olin ollut siinä pitkään, niin sitten se taas muuttui ja sitten olikin taas joku toinen asento paha. Tai sitten se kipu, tietenkin on, jos sä menet vaikka punttisalille, sä treenaat sun lihaksi, niin se on normaali, että se kipeytyy ne lihakset. Ne paranee, se menee pois 3-4 päivässä se
semmoinen lihaskipu. Esimerkiksi sellainen, että jotenkin on alkanut pelkäämään jotain aktiviteettia, alkanut yhdistää, että aina sen jälkeen niin kuin päivä pari sitten, niin sitten se pahenee. Niin sellainen on ennenkin merkki tämmöistä aivojen neuroplastisuudesta. Ja sitten löydös näistä altistavista persoonallisuuspiirteistä, mitä aikaisemmin katsottiin näistä, niin se löydös tavallaan puoltaa sitä. Ja sitten tietenkin, jos niitä fyysisiä diagnooseja ei ole, niin aika usein tämä on silloin se oikea. Ylipäätään se, että ne oireet jatkuu normaalin paranemisajan jälkeen. Tätäkin on tutkittu paljon, että jos se niin kipu vaan, jos on vaikka mennyt 2-3 kuukautta ja sulla on edelleen kipeä, niin silloin se on erittäin todennäköistä jo, että se kipu on luonteeltaan aivoperäistä. Ja sitten tämä voi tuntua oudolta, mutta tämmöinen niin läheisten ihmisten oireiden kopiointi tai muotioireet. Mä olin oikein semmoinen copycat, niin jollain tuli jostain, niin se mun turvattomuus oli niin suuri, että mitä tahansa jossain vieressä tapahtui, niin sitten heti mä niin aloin koppaa, että äidillä rytmihäiriöitä, mulla hetken päästä rytmihäiriöitä ja niin kuin närästys tuli ja no sitten se oli mullakin, kun oli siinä ympäri. Ja niin sitten kun ne alkaa tuolla mediassa vaikka elämään semmoisena suosittuna trendinä, mä sanoin, että selkäkipu oli yhdessä päässä tosi trendi. Nyt mä jopa sanoin, että uupumus on aika iso trendi. Se ei ole kipu, mutta se on samalla tavalla, se on osa meidän hälytysjärjestelmää, se lepo. Että sen on tarkoitus hälyttää terveesti levon tarpeesta, mutta se voi mennä myös niin kuin epäkuntoon ja silloin se alkaa niin kuin hyvin herkästi reagoimaan pienenkin rasitukseen. Ja sitten alkaa tulla sitä pelkoa, että enhän mä jaksa mitään. Ja vältellään kaikkea tekemistä. Niin silloin saattaa tulla tämä sama kierre siinä, kun kivunkin kohdalla. Joo, no nyt kun on puhuttu itse ilmiöstä paljon, niin vielä vähän tässä pikkuhiljaa loppu alkaa lähestymään näissä slaideissa, niin vähän tästä, mitkä olisi niin tärkeimpiä juttuja, mikä sitten auttaa. Ja tässä ensin kerron tästä pain reprocessing terapista muutamalla sanalla, minkä mainitsin, mikä koulutus mulla itselläkin on, niin tämä on siis kokoelma erilaisia psykologisia tekniikoita, jotka pohjaa juuri tähän ymmärrykseen kivun luonteesta, mitä mä olen tänään selittänyt. Ja se tähtää niin kroonisen kivun eliminointiin tai vähintään helpottamiseen, mutta itse asiassa aika pitkälti nimenomaan eliminointi, ei kivun kanssa elämään oppimiseen, niin kuin psykologinen hoito on perinteisesti kohdistunut. Ja tämä on itse asiassa, tästä on tehty melkein suhteellisen tuore tutkimus, minkä tulokset oli siis todella hyviä. Eli ihan tämmöinen satunnaistettu, kontrolloitu tutkimus tehtiin selkäkipupotilailla. 150 ihmistä jaettiin satunnaisesti 3 ryhmään, joista 50 otti tätä pain reprocessing therapy-hoitoa. Ja kroonisen kivun kesto osallistuneilla oli keskimäärin noin 10 vuotta. Pitkään oltiin lusittu. Ja 98%. Oli täällä tämmöinen webinaarihommi. Olin laittanut, että minä osallistun, mutta mulla oli unohtunut se kännykkä. Sieltä tuli yllätyskommentti. No, se taisi loppua. Niin. 98% hoitoa saaneista tila koheni ja 73% oli hoidon jälkeen kokonaan tai lähes kokonaan vapaita kivuista. Tämä on oikeasti niin, yleensä kun tehdään tutkimus kroonisen kivun hoidosta, niin siinä ei edes oteta semmoista, siellä ei edes ole asteikolla tai tavoitteena, että kipu loppuisi, vaan kuinka se laskee. Tämä on poikkeuksellinen asetelma ylipäätään, että kipu voisi kadota kokonaan sen hoidon tuloksena. Ja tuossa on vain 2 kuvaajaa siihen liittyen, eli tuo sininen on tämä hoitoryhmä, mistä puhuin, että siinä näkee, että tuolla se kipu sieltä ylhäältä lähti ja on sitten tuossa, on tämä T2 täällä, niin siinä on sitten tutkimuksen loppuhetki, niin se on tippunut tuonne keskiarvolla noin 1 tienoille, kun kipua on mitattu asteikolla 0–10. Ja sitten tuo punainen kuvaaja tuossa on placebo-ryhmä, ja sitten tämä musta on niin sanottu tavanomainen hoitoryhmä siinä sitten. Ja
Tämä viereinen on tämmöinen pisarakaavio, jossa niin kuin tämä vasemmanpuolimaisin on tämä PRT-hoitoryhmä, niin täällä kun on tämä 100%, näkyy, että siellä on paljon pallukoita. Ne on sitten niitä koehenkilöitä, joilla se kipu on lakannut kokonaan. Ja sitten taas näissä muissa ryhmissä sitä ei juurikaan. Toisessa ei esiintynyt ollenkaan ja placebossa siellä joku on näköjään päässyt kivuista sitten kanssa. Ja 12 kuukauden seurannan kohdallakin nämä tulokset säilyi hyvin. Että oli niin kuin, hoitotulokset oli kestäviä. Ja sen lisäksi vielä niin näiden henkilöiden aivot kuvannettiin ennen ja jälkeen tutkimuksen. Ja siellä havaittiin muutoksia tämmöisillä kuin aivosaaren etuosa ja somatosensorisella aivokuorella, minkä tiedetään liittyvän juuri kivunaistumukseen. Et hyvin vahva tämmöinen kausaalinen eli syy-seuraussuhde indikaatio myös on todennettu. Niin mikä siinä sitten toimii? Yksi osa, te olette saaneet ensimmäisen siitä tänään täysannokseen, että edukaatio on yksi. Tieto on tässä tapauksessa lääkettä. Tieto ei lisää tuskaa tässä kohtaa, vaan tieto vapauttaa, koska se poistaa huolta ja semmoista niin kuin hämmennystä sen oman kehon ympäriltä. Niin se on tärkeä osa toipumista. Itse asiassa mulle kävi niin, että kun mä luin yhtä kirjaa englanniksi tästä teemasta, niin se oli, mistä mun toipuminen lähti käyntiin. Se niin kuin, mä koin niin suurta helpotusta, kun mä ymmärsin sitä juttua siinä, että se mun kipu niin kuin lakkasi ensimmäisiä kertoja siinä. Kyllä se sitten vielä palasi monta kertaa, mutta kaikki oli toisin sen jälkeen, koska niin kuin mä ymmärsin sitä ihan toisella tavalla. Toinen tärkeä homma on muistaa, että tästä on oikeasti helpompi toipua kuin jostain fysiologisesta syystä johtuvasta kivusta. Tämä on käännettävissä oleva tila. Ja kun tämän alkaa omaksua, että on oikeasti virhetulkintoja, nämä keho ja aivojen välillä tapahtuu virhetulkintoja, niin se pelko alkaa helpottaa. Ja kun se pelko helpottaa, niin ne oireet alkaa pikkuhiljaa väistyä. Eli jos en ole tarpeeksi vielä toistanut, niin taas tuo sama kaava, niin eliminoidaan pelko, niin sillä päästään aika pitkälle. Ja yksi siinä, että vakuuta itsesi niistä oireiden vaarattomuudesta. Ala kerää semmoista henkilökohtaista todistusaineistoa. Eli etsit sitä, että jos se kipu alkaa, että mitäs mun elämässä tapahtuu? Löydänkö mä jonkun stressitekijän, mikä tämän nyt niin kuin ei pitäisi mun kehoon tolleen vaikuttaa. Niin se on niin kuin yksi. Ja niin kuin helpottaako oire jossain tietyn sopivassa tilanteessa, kun mä olen päässyt rentoutumaan esimerkiksi tai unohtanut kokonaan sen asian ja niin edelleen. Ja sitten turvallisuuden tunteen vahvistaminen elämässä ylipäätään. Tämä on vähän isompi teema. Ja niin kuin mitä aika usein voi tapahtua, että kun saa sen tiedon tästä, niin se on vähän niin kuin äänen voimakkuuden säädin se kipu siellä aivoissa. Sitten kun se tulee tämä tieto, niin sitä alkaa helpottaa ja se menee niin kuin kaakosta niin kuin alas se kipu. Mutta sitten tulee jotain muita tekijöitä. Tulee uusi stressi, tulee joku triggeri, joku stressaava elämäntilanne. Ja se käynnistää sen kivun uudestaan. Ja niin kun, vaikka me ei enää samalla tavalla pelättäisikään niitä itse oireita, niin meidän elämässä on turvattomuutta aiheuttavia tekijöitä, eikä me ihan pystytä elämään niitä tunteita läpi, niin sitten saattaa tulla sitä, ne oireet tulee hetkeksi takaisin. Ja sitten taas helpottaa, kun oppii suhtautua oikealla tavalla. Ja sitten yksi iso on niin kontrollista irti päästäminen, että semmoinen valtava halu jotenkin ratkaista se oma ongelma, tai kokee sen ensinnäkin ongelmana, kun oikeastaan aivoille pitäisi oppia sanoa, että ei ole ongelmaa, että se on vähän niin kuin virhetulkinta, niin jos ei niin kuin osaa jotenkin päästää irti, ei enää niin kuin stressata, niin se on aika vahva viesti sitten meidän alitajunnalle sitä, että ei tarvitse hälyttää enää. Että kun tämä on vähän kuin palovarotin, joka niin kuin hälyttää ilman hyvää syytä. Ja sitten yksi tämmöinen tekniikka, mitä siinä erityisesti käytetään, on tämmöinen, kutsutaan somaattiseksi seurannaksi. Tämä on semmoinen tekniikka, joka on kehitetty korjaamaan näitä virhetulkintoja aivoissa suhteessa näihin ihan tavallisiin viesteihin, mitä sieltä kehot tulee. Siinä niin kun
siinä on muutama komponentti, mitä siinä on. Me tarvitaan altistusta sille kivulle. Monillahan se kipu tuntuu vaan koko ajan, tai sitten se on joku liike, mikä niin pitää toistaa esimerkiksi. Tarvii olla läsnä se altistus ja sitten mindfulness, eli tietoisesti läsnä sen kehollisen tuntemuksen äärellä. Erittäin tärkeää, ei yritä muuttaa sitä, ei yritä poistaa. Jos me yritetään päästä siitä eroon, me sanotaan, että jotain vialla, mikä on uhkaavaa ja aivot ei tajua. Ne ei vaan aivot on silleen, että ne eikä, jos mä sanon, että älkää ajatelko vaaleanpunaista elefanttia, niin te kaikki ajattelette vaaleanpunaista elefanttia. Että aivot ei ymmärrä sellaisia kieltomuotoja, joten me ei voida, se on uhka, jos me ruvetaan yrittää päästä siitä eroon. Eli me tarvitaan semmoinen utelias suhtautuminen siihen kipuun, vähän kuin me katsottaisiin jotain leffaa tai jotain mielenkiintoista, tai ollaan jossain luonnossa tutkimassa eläimiä. Samalla tavalla me tutkitaan niitä meidän kehollisia tuntemuksia. Ja sitten siinä pitää olla turvan kokemus läsnä samaan aikaan. Sitä kaikin tavoin vahvistetaan tämän harjoittajan aikana. Ja ehkä semmoinen kevyt huumorikin voi auttaa. Yleensä meillä on niin paljon negatiivisia tunteita sen kivun äärellä, että se on aika vahva viesti meidän alitajunnalla, että jos me nauretaan vaikka siis spontaanisti siinä samaan aikaan. Ja sitten me voidaan liikkua näiden positiivisten sen kivun ja jonkun muun tuntemuksen äärellä, mitä kehossa tuntuu, jos se on liian vaikeaa olla keskittyä siihen kipuun koko aika. Että voi esimerkiksi keskittyä hengitykseen välillä. Miten hengitys voi tuntua hyvältä rintakehällä ja sijaraimissa ja näin. Ja sitten kun taas rauhoittuu se mieli, niin sitten viedään se fokus takaisin sinne kipualueelle. Niin tämä pikkuhiljaa opettaa aivoja siirtymään sitten sinne terveempiin metsäpolkuihin niin sanotusti. Ja tämä on sitten viimeinen slaidi. Niin tässä on vedetty vähän vaan yhteen, että mistä se psykologinen hoito niin kaikkia sitten yleensä koostuu. Että siinä on tuo somaattinen seuranta, sitten sen sisäisen turvan kokemuksen vahvistaminen ja pelon kanssa työskentely. Eli halutaan ne aivot pois sieltä hälytystilasta. Sitten tehdään tällaista positiivisten tunteiden vahvistamista. Ja sitten persoonallisuuspiirteiden kanssa työskentely. Eli kohdataan niitä, tullaan ensinnäkin tietoisiksi niistä omista malleista, jotka ylläpitää sitä aivojen hälytystilaa. Ja sitten ne on eihän muuttuminen ole ihan helppoa, että niiden kanssa vaatii aika paljon toistoja myöskin, kun yrittää muuttaa omaa käytöstään. Ja sitten voidaan tarvita sitä tunnekeskeistä työskentelyä, eli lähdetään kohtaamaan niitä tunteita, joka siellä alla on. Eli jos ne tunteet on hyvinkin se tekijä, mikä siellä taustalla niin kuin aktivoi niitä kipuja, niin silloin on tärkeää niin kuin ensin löytää sitä turvaa, että alkaa syntyä sitä kykyä oikeasti elää läpi niitä tukahdutettuja tunteita. Ja sitten tämän ämpärin kasvatus, eli työskennellään sen ahdistuksen sietokyvyn kanssa ja ahdistuksen säätelykyvyn kanssa. Ja se on yksi tärkeä osa. Joo. Siinä oli nyt sitten, mitä mä olin miettinyt tähän sanottavaksi. Jos on kysymyksiä, niin nyt voi esittää. Onko paljon törmännyt sellaisen ilmiön, että ihminen tavallaan niin kuin tunnistaa sen kivun, mutta vähän niin kuin sabotoi itse sitä hoitoa, koska hän hyötyy siitä. Joo. Et esimerkiksi se, että heitän nyt vaikka esimerkiksi, että jos olet lapsena tullut hoivatuksi vaan silloin, kun olet sairas, niin se, että sä et ehkä halua päästä siitä kivusta eroon, koska sitten sä et saavuta sitä, mitä niin saako kiinni? Joo, saan kiinni. Siis on mahdollista. Tietyllä tavalla silloin se psyyke pyrkii olemaan tietyllä tavalla optimitilassa aina. Et se voi joskus niin kuin tavallaan, että se palvelee jollain tavalla se oire sitä ihmistä. Silloin se on niin kuin, ennen niitä selitettiin vielä vahvemmin, niin kuin, että nämä oireet on aina defensiivisiä, jolloin se jollain tavalla niin kuin esimerkiksi näin. Tai sitten niin kuin esimerkiksi, että mieli niin kuin valitsee selvästi, että mieluummin kipua kuin se, että mä näytän
vihaa vaikka miehelle, niin mieluummin kipua kuin se, että mä eroan tai mitä. Että se on niin kuin jollain tavalla parempi. Ja joskus se on näin. Niin kuin nykyään se ehkä ymmärretään paremmin just, että se on myös virhetulkintaa aika useasti. Että ei ne aina niin kuin tahallaan satuta, mutta sekin on. Mulla oli esimerkiksi, muistan asiakkaan, joka niin kuin, hän soitti tiettyä instrumenttia. Hän pisti tosi paljon prässäsi itselleen paineita siitä, että hänen täytyy tulla tosi hyväksi soittajaksi. Ja hänen tuli just se tietty liike, oli niin kuin ihan mahdotonta toista, koska hän pisti niin kuin sen niin kovat paineet itselleen siitä soittamista aina, että hän pitää olla maailman paras siinä. Niin tavallaan siinä se suojasi se oire siltä niin kuin jatkuvalta suorittamiselta, kun hänellä ei ollut mitään kykyä kuunnella tavallaan sitä toista puolta itsessä, joka ei olisi jaksanut ja olisi halunnut lepoa ja muuta, niin silloin se tavallaan se oire voi niin kuin suojata. Silloin se on selvästi niin kuin defensiivinen se oire. Tuleeko muuta? Itsellä just aika toi lääkärissä käynti sen kivun kanssa tuossa, mitä sä kuvasit, niin oli ihan se jännä, että lääkäri kysyi, että miten sä jaksat. Kyllä. Ja siinä yhdessä todettiin, että on stressiä ja on vaikka mitä, niin siinä tarjottiin silti vaan tulehduskipulääkettä ja kortisoniliikkiä. Joo. Rintalasta tulehdus ei ollut tuossa sun listassa, mutta hyvin vahvasti tunnistan sen tähän aiheeseen liittyväksi. Joo. Että siinä ei niin tavallaan sit kuitenkaan purettu siihen. Todettiin molemmat, että mistä se nyt on. Joo, mutta se, niin. Tuossa jotenkin tuo on vähän eri vielä, kun se on kuitenkin tunnistettu, mutta usein on niin tämä, että jos sun työkalupakista löytyy vain vasara, niin sä näet vaan nauloja. Ja niin kuin, tämä ei ole vielä silleen, nyt tämä tutkimus, minkä mä esittelin tuossa, niin se on saanut aika paljon huomiota. Se tulee pikkuhiljaa, mutta lähtökohtaisesti lääkärit ei ole koulutettuja, eikä tämä ole niin kuin vaihtoehto. Niin kuin, ei ole mitään, sitten voi tarvita se fysioterapian tai kiropraktia jonkun, mutta tämä ei ole niin kuin vaihtoehtona pöydällä ja silloin sitä ei niin kuin vaan osata, ei ole mitään minne ohjata lähtökohtaisesti. Niin niin, se on toinen, että tässä on hirveästi voimia, jotka taistelevat tätä vastaan. Tämä on valtava kipu, on ihan järkyttävä bisnes. Mä en muista, mä kirjoitin mun lopputyön tästä aiheesta. Mitä ne luvut oli? Olisiko se ollut 80 miljardia Jenkeissä, 80 miljardin bisnes tai jotain. Mutta siis se on jotain ihan älytöntä ne kustannukset, mitä krooniseen kipuun liittyy. Ja Suomessakin ne nousee sitä kautta, että Suomessa ei ole niin paha. Jenkeissä on vielä voimakkaampi suorittajakulttuuri ja semmoinen individualismi, mikä niin kuin jotenkin ruokkii tätä, mutta Suomessakin niin kuin erityisesti työpoissaolojen kautta on ihan valtavia kustannuksia niin kroonista kivusta. Että ei se helpolla tavallaan. Ja sitten niin kuin tästä defensiivisyydestä, niin mä sanoisin sen vielä, että tosi moni, se on niin vahva defenssi, tosi moni ei ole pätkän vertaa avoin sille. Että se on niin kuin, se vaatii aika paljon nöyryyttä, että voi tutkia sitä vaihtoehtoa, että mun keho prakaa jollain tavalla vastauksena mun mielentilaan. Että se on niin kuin, silloin niin kuin sit voi tulla vaan sellainen hyvin vahva vaikka suuttuminen, jos joku tarjoaa sitä. Mäkään yleensä niin kuin, en mä lähde ketään käännyttelemään silleen tai niin kuin saarnaamaan, että noin se on, vaan että kyllä sit saa itse ottaa yhteyttä muuhun tai kysyä, jos niin menee. Että tämä voi tarjota toki sellainen, että hei, haluatko lukea tämän kirjan tai tämän blogitekstin tai katsoa tämän haastattelun tai jotain, mutta jos ei se ihminen siitä tartu, niin sit hän ei ole jollain tavalla valmis katsomaan sitä vaihtoehtoa. Olisi kyllä vaikea myöntää. Mä käyn ehkä 2-3 kertaa kuussa hierojalla iskoja harjoittelusta. Mä oon nyt vasta alkanut miettiä, että toisaalta se on vähän muuta. Vaikka mä oon siis niin toipumisen tiellä ollut jo 6-7 vuotta, reilu 6. Mä nyt vasta jotenkin niin vähän niin kuin lauhaassa, että tässä on niin pakko olla jotain. Mä nukun huonosti, uniongelmia, koko ajan vähän niin väsynyt ja koko ajan niskaharjoitteluja.
Joo, tosi tavallinen Joo. tarina. Ja niin mäkin ravasin. Kyllä mä kuulutin kyllä hierojia tosi paljon joskus. Että... Ja kiropraktikolla ja naprapaatilla. Joo. Toki mä tykkäänkin käydä, se on kiva, mutta niin se ei enää aja sitä asiaa. Ei. Joo. Ja siis joskus niin varsinkin hieronta, siis kosketus. Se voi, jos se palauttaa meidän turvakokemusta jollain tavalla, niin sehän voi toimia hetkellisesti, mutta sitten se niin palaa. Mutta sitten niin esimerkiksi tämä niska, niin yksi tyypillinen on niin niskalukko, että kun rupeat kääntää päätä, niin sitten niin ottaa heti kiinni. Mä olen niin muutamia kertoja joidenkin asiakkaiden, se on jännä, kun se vielä tuntuu tosi vahvasti, että nyt se on ihan jumissa se niska. Mutta sitten kun lähdetään tuota somaattista seurantaa tekemään ja vaikka samaan aikaan tehdään näin, ja niin kuin ihmeitä tapahtuu välillä siinä. Se vaan niin kuin se lyö pois päältä se kipu ja yhtäkkiä se niska kääntyykin, eikä se enää. Siinä on tavallaan se uhka on assosioitu siihen pään kääntämiseen tietyllä tavalla. Jos mulla on useampi hieroja, niin sanon, että ei enää se ole missään. No onhan. Joo. Ja sitten siinä mä aloin niin pikkuhiljaa, että tässä on nyt jotain, niin tämä on sellainen luuppi, missä niin kuin on. Joo. Kyllä. Mä en pääse pois siitä. Joo, no mutta sulla on ollut rehellinen hieroja kuitenkin. Sitten sanoo niin, että ei vaan, no kyllä sun täytyy nyt vielä. Tuossa oli sulla maininta, että on puhettakin, on varmaan uuden luennon aihe, mutta se, että jos sä niin kuin tiedostat, että sulla on tukahdutettuja tunteita, niin miten niitä voi niin kuin nostaa esiin niin, että niitä pääsisi käsittelemään? No, pientä vinkkiä. Kyllä mä nyt ensisijaisesti suositan siihen terapiaan. Ja mielellään semmoista terapiaa, mikä ymmärtää tämän ilmiön, koska se vaatii työskentelyä niiden defenssien kanssa yleensä. Se on vaikeaa yksin, koska mielellä on vähän loputon tapa yrittää pettää itseään. Kun lähtee esimerkiksi, jos mä kysyn, että mitä tunteita sun herää miestä kohtaa esimerkiksi, niin sitten jotenkin se lähtee heti jonnekin sivuraiteille ja lähtee selittämään, ei vastaakaan mitä tunnetta, vaan kun se käyttäytyy noin ja mä teen näin ja näin ja näin. Ja sitten pitää edes sanoa, jos et se selitä, että jos sä vaan tunnet. Tämä on nyt hyvin karrikoitu esimerkki, mutta me joudutaan tavallaan purkaa niitä kerroksia siitä edestä, menee niitä tilanteita. Yleensä täytyy olla konkreettisia tilanteita. Yksi hyvä tapa estää tunteiden kokeminen puhuu yleisellä tasolla koko ajan. Mennäänkin johonkin konkreettiseen tilanteeseen siellä terapiassa. Lähdetään kohtaamaan tiettyä tilannetta, mikä on aktivoi. Niin se aktivoi ne tunteetkin paremmin. Se on ylipäätään, totta kai voi ja yksinkin pystyy pääsemään eteenpäin tai jonkun ystävän avulla voi edetä ja on erilaisia hoitomuotoja, niin kuin vaikka läheisten klinikalla varmasti tehdään, niin niissä tulee läpi elettyä niitä tunteita. Mutta se on jotenkin tärkeää silti yhdistää tämä tieto, että keho voi reagoida tunteisiin täältä. Jos sitä ei yhdistetä siihen tunteen läpielämiseen, niin se ei välttämättä vielä riitä. On paljon ihmisiä, tai minulla on asiakkaita esimerkiksi, jotka on käynyt vuositolkulla terapiassa, ne on terapoinut itsensä tosi pitkälle, mutta jos se terapeutti ei ole nähnyt sitä yhteyttä kehon ja mielen välillä, niin ei se oikeastaan voi olla kuin empaattinen peili, että voi kun sulla on tämä niin paha, niin silloin se tavallaan jää käsittelemättä se tunnepuoli sitten. Hei, terve. Tämmöinen kysymys, että jos esimerkiksi on joku todettu vaikka hermovaurio ja siihen liittyy kipu, niin voiko se kipu tavallaan niin kuin voimistua näiden kautta? Siis sehän on aiheutunut silloin todennäköisesti siitä oikeasta vauriosta, mutta voiko siihen vaikuttaa sitten kaikki nämä muut? Joo, eli kaikessa kivussa niin kuin mieli ja tunteet on yksi komponentti kuitenkin. Jos on niin, että siellä oikeasti on hermovaurio, niin se ei välttämättä ole se kivun, eikä varsinkaan sen kivun alkuperäinen syy, mutta tavallaan kun siihen on sitä pelkoa ja huolta niin kuin alkanut assosioitua, niin se
se tutkitusti voimistaa sitä kipua. Ja sitten on kyllä niin kuin sitäkin, just tämä Howard Schubiner on paljon siitä puhunut, että vaikka siellä niin kuin näyttää löytyvän se hermovauriotodiste, niin en tiedä, joko ne sitten paranee jollain tasolla, niin et se voi olla välillä niin kuin vaikea etukäteen tietää, että kummasta tässä on kyse. Silloin sitä pitää lähestyä vähän eri tavalla, ei tässä ole tarkoitus väittää mitään tai niin kuin upottaa väkisin alas. Mutta esimerkiksi tämän somaattisen seurannan avulla se on myös aika hyvä diagnostinen työkalu. Siinä on, mä en edes vitsi, tai se ei vitsi edes ohjelmoida etukäteen mitä odottaa, mutta siinä on tiettyjä merkkejä, mitkä antaa viitteitä siitä, että onko se aivoperäistä se kipu vai ei, kun sitä lähtee tekemään. Sieltä voi saada niin kuin paljon tietoa sille, että onko se aivoperäistä vai ei. On niitäkin tapauksia, jossa niin kuin luultu, että se on pelkästään fyysisestä syystä johtuva, sitten se auttaakin. Mutta ne on sitten vähän niin kuin, ei oikein voi sanoa mitään yleistä sääntöä. Tai sitten on joku vaikka, mitä nyt sanoisi, endometrioosi, vaikka siinä on selkeitä fysiologisia muutoksia, mutta silti tiedetään, että nämä niin kuin endometrioosi-aivot puhutaan, että sillä on tietty, että siellä on tapahtunut tietyn näköisiä muutoksia ja joidenkin kohdalla niin kuin voi saada aika hyvää apua tästä, vaikka siinä on niin kuin näitä fysiologisia muutoksia. Mutta lähtökohta on toki just se, että niin kuin, tällä hoidetaan tietenkin aivoperäisiä oireita. Tuleeko vielä tosiaan sieltä, jos ne ihmiset pystyvät sieltä itse niin ottamaan muten pois päältä, niin voi kyllä esittää sieltäkin kysymyksiä. Onko se sitten tämmöinen, että jos kun mä mietin esimerkiksi itselläni, niin mulla on ollut aina, siis jos mä jännitän jotain, niin mulla alkaa päästä. Mutta sitten kun mä oon siinä tilanteessa itsessään, niin mulla ei harjattaa. Mutta sitten sen tilanteen jälkeen, kun se on ohi, niin sitten mulla on törkeätä. Niin onko se tavallaan just se, että mun aivot viestii mulle, että nyt sä oot menossa johonkin tosi pelottavaan paikkaan tai niin kuin näin. Että yrittääkö sä niin kuin suojata sen kivua jotenkin, että mä en menisi? No se voi olla, mutta sitten tuossa on se voi olla, ihan hyvin voi olla, mutta sitten siinä on sellainen, me voidaan myös ylipsykologisoida tai niin kuin lähteä tuohon. Sitten se voi olla myöskin sit just tämä virhetulkinta, että sä jännität, että se on pelottavaa tulla vaikka puhumaan tänne tai mitä tahansa. Niin se voi olla niin kuin se, että silloin se yleinen uhan kokemus kytkee sen kipujärjestelmän päälle. Tai toinen, että kun sen jälkeen tulee, tämä on aika tavallista, että esimerkiksi tulee joku valtava kipureaktio, kun sä oot joku tosi pitkäkestoisen stressin päässä, niin silloin niin kuin sun aivot on ollut tosi pitkään hälytystilassa. Kun se yhtäkkiä loppuu se syy niin kuin seinään, niin aivot ei, niin kuin, ne on ihan ihmeissään. Nyt niiden mielestä ei ole turvallista olla niin kuin puolustus laskettuna, vaan me niin kuin edelleen ne jatkaa sitä skannaamista, että missä nyt on uhka. Kun se varsinainen uhka on poissa, niin on niin kuin, että mikä tämän aiheuttaa, että ei tässä ole turvallista. Ja juuri silloin syntyy taas virhetulkintoja, että sitten se voi alkaakin se päänsärky tai joku muu, mikä vaan niin kuin sit, jotta se hälytystila tavallaan pysyy käynnissä. Mutta tuossahan ihmisen täytyy olla ihan hirveän tietoinen niin itsestään, koska loppujen lopuksi kukaan muu sitä ei voi tietää, kun ihminen itse niin tuntee sen oman kipunsa tavallaan. Joo. Kyllähän tämä on niin kuin ilman muuta niin kuin vastuun, tai siis vaikka se tarvitsi aluksi tukea ja apua, mutta kyllä tämä on niin juuri sitä, että sä otat vastuun omasta sisäistä tilasta. Ja niin kuin oikeastaan ainoa asia, mistä me hirveästi voidaan, yksi asia, mistä meidän ensisijaisesti pitäisi ottaa vastuuta, on meidän oma tietoisuuden tila. Ja siitä ehkä kaikista vähiten sitten kannetaan vastuuta kuitenkin. Koska onhan meillä Suomessa vähän semmoinen kulttuuri, josta edelleenkin varmaan vaikka olla 2023, että lääkäri tietää paremmin kuin minä. Joo. Ja se onkin,
Mä en mitenkään, toivottavasti ei ole tullut semmoinen, että mä olisin jotenkin dissaamassa lääkäreitä. Se ei ole millään tavalla. Mun veli on lääkäri ja monet näin, että mutta se just, että se vastuu on tavallaan se lääkäri, mä menen hoidettavaksi kuntoon jotenkin. Että se, että on niin kuin matka ennenkin siitä, että oppii niin kuin huomaamaan, että mun keho ja mieli on näin vuorovaikutuksessa ja miten mä niin kuin alan ottaa vastuuta siitä. Joo. Voiko tuollaisilla iho-oireilla myös olla tämmöinen yhteys? Joo. Erittäin atopinen iho ja huomaan, että kun on vähän vessiä, että kuuluu tai raatii joku sanonut. Joo. Että siitä alkaa Kyllä. veri lentää. Ja... Ihan hyvä, että tulit esille. Että kyllä se sitten niinku tavallaan se stressitila ja ahdistuksen, se voi kanavoitua myöskin meidän immuunijärjestelmään, jolloin niinku tavallaan keho tai niinku iho reagoi. Kyllä myöskin on ihan mahdollista, että reagoi. Sitten on tosi iso tämmöisiä joukkotoiminnallisia oireita. Edelleen palaisin tuohon hermovauriojuttuun. Siis jos oikeasti on joku todennettu, niin kuin vaikka selkäydinvamma, mikä on jostain tapaturmasta peräisin, Joo. niin kuinka paljon, siis voiko osa niistä kivuista olla sellaisia, että niille vaan ei voi mitään, vai voiko niihin oikeasti niin kuin kaikkiin niihin vaikuttaa myöskin niin kuin tällä terapialla? No, en mä sano, että kaikkiin voi vaikuttaa, koska niin kuin pitää muistaa se kivun niin kuin alkuperäinen funktio tai se tarkoitus, että jos se on tarkoitus estää niin kuin kudosvaurion syntymistä tai suojata, niin kuin, että se vamma ei pahene, niin olisihan se niin kuin älytöntä vaikka lähteä hoitaa purtunutta nilkkaa sille, että rupeaa nyt vaan kävelemään sillä ja sitten niin kuin jotenkin, että ei haittaa. Niin kuin, että pitäähän sitä, niin kuin, että jos se keho on niin kuin vaurioitunut, niin sitä pitää tietyllä tavalla niin kuin kunnioittaa. Mutta nämä on välillä vaikeita just nämä diagnosointi. Että ei välttämättä, jos on selkeä hermovaurio, niin kaikkea kipua ei välttämättä, mutta se voimakkuuteen todennäköisesti voi sitten vaikuttaa. Mutta näitä on niin kuin paljon, että esimerkiksi polvioperaatioita Suomessa tehdään niin kuin tuommoisia kierukan osapoistoja ja tuommoisia polven kulmaleikkauksia, onko se noin 10 000 vuodessa. Ja niistä on niin kuin useita tutkimuksia, että kun tehdään placebo-leikkaus, että polvi vaan avataan, näytellään leikkaus ja se suljetaan, niin ne toipuu ihan yhtä hyvin kuin ne ihmiset, jotka on, niin kuin, on saanut sen todellisen leikkauksen. Eli just näissä kohdissa se on vain placebo ja niin kuin taas se kuluma siellä polvessa voi olla ihan vain normaali vanhenemista, eikä selitä sitä. Että näin. Mutta tosiaan niin kyllä ei kaikkea kipua voi, eikä tietyllä tavalla kuulukaan niin kuin voida niin, tavallaan poistaa tällä. Niin. Alkaisiko olla ehkä aika lyödä pakettiin sitten. Kiitos. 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 Kiitos.